maailmankaikkeudessa on yksi sellainen kaunis periaate, että kaikki mikä ei ole erikseen kiellettyä, niin on sallittua. Ja kukaan ei ole keksinyt, että mikä on se erikseen kielletty tapa kieltää Madon reikiä olemassaolo. Eli henkilökohtaisesti vanhana hörhönä mä ainakin haluan edelleenkin ajatella, että niitä voisi olla olemassa. Ja turvana, niin mulla on juuri tämä Nobelin palkinnossa saaja Horn, joka on varmaan suurin elossa oleva suhteellisteoria ymmärtäjä, joka on jatkanut näiden hän on kirjoittanut kirjojakin aika populaarilla tasolla Madurreista ja siitä, kuinka niitä voitaisiin vaikkapa käyttää aikakoneen.